terve vuo. Tuota minäpä nyt näytä. Tänno. Tää ei nyt näytä, mutta katsotaan. Pääsenkö minä tältä pois? Tässä on nimittäin. Tämä ei videolla ei tässä näy. Tää kamera ei näytä, mutta tässä on semmonen Niagara on tässä. Mä oon nyt aika takapainoinen yhdistelmä, kun on tuo naarva siinä. Niin katsotaan, pääsenkö minä tältä. Nimittäin keula hyppii ilmassa, niin minun pitää tuota. Katsotaan, pääsinkö minä teiltä pois, iki, koska, milloin. Koko maapallon elinaikana pääsinkö minä pois. Aurinko sammuu ja minä vaan tiellä massikan kanssa on helve. Niin katsotaan, miten minä teiltä Niagarasta pääsen pois. Siinä sitä on nyt tuas illaks homma. Kas noin, näin ylitimme Niagara. Se on tuo yltää tuota suoraan tuosta yli tuo. Jopa naarva kiinni tähän yl... Se on kätevä tuosta niin pyöräyttä. Ja painopiste siirtyy silloin. Tämä on muuten... Se on tuo patu. Eihän tässä nyt painoa sillä tavalla.
Patu painaa, minkä tämä nyt painaa, 500 kilo. Ja tuo 180 kilo, kun on oma paino ilman rotaattoria tuolla naarvalla, niin eihän se sillä tuolla hirveä paino ole. Mutta sanotaan niin. Se on kuitenkin se paino tullut niin paljon tänne taakse, jotta sinne on se painopiste tullut etään. Niin sen takia se on tuommoisessa, jossa joutuu vejättämään. Ja niin kuin tuossakin, kun on Niagara ja vielä kovua lunta ja vielä oksia tuossa, niin se tahtoo olla, että se nostaa keulittaa. Mutta tuolla tavalla sen Niagaran pystyy ylittämään. Varovasti vuonna, että ei säre koppia. Ja tällä kertaa selvisimme kuitenkin kohtuu vähin. Tähänkin on ruvennut ryppyilemään Emma koteloon. Sillä imekettä on tuo. Mutta semmonen on Niagaran ylitys. Tänä päivänä näette Niagaran ylityksen. Teille kaikille ystävällisesti.